Montreal Canadiens NHL 25 franchise mode on jännittävässä tilanteessa, nimittäin tässä videossa on edessä kakkoskauden playoffien ensimmäinen kierros, joka oli ehkä hulluin sarja, mitä mä oon ikinä nähnyt. Mikä farssi, pointti kiinni, tolpan kautta viivalla! Mutta ennen sitä, runkosarjan jälkeen Le Journal de Montreal kirjoitti perusteettomia ja loukkaavia väitöksiä, mitä mun johtamassa joukkueessa olisi muka tapahtunut. Esimerkiksi se, että suosisin Patrick Lainetta paremmin suoriutuvien hyökkäjien yli, koska me pelataan yhdessä Fortnitea. Mä kiistän jyrkästi kaikki Journal de Montrealin väitteet, ja tähän päättyy tiedotustilaisuus. Ota siitä! Pate, ei nyt. Nyt on meidän ensimmäisien playoffien aika Montrealilla. Nyt GM:kin näyttää vähän edustavammalta kuin viime jaksossa. Ennen kuin aloitetaan, niin nopea tsekki Tampa Baystä. Kaverit oli toisena koko NHL-runkosarjassa 118 pistettä. Referenssinä niin me oltiin 12 96 pistettä. Eli Tampalla oli 20 pistettä enemmän kuin meillä runkosarjassa. Tampalla Kucherov, Gensel, Point. Aivan järkyttäviä tehoja. Kucherovilla 60 maalia, 120 tehopistettä. Nämä kaverit pitää saada kiinni. Tässä on vielä Tampan joukkojen paperilla. Herra jumala, tää ykköskenttä. Point ja Kucherov 96 ja 97. Genselkin on 94. Siis tää on yhden kentän joukkue. Siis Nick Paul, Cirelli silti kakkosessa, Hagel, Bjugst. Onhan tää muutenkin hyvä jengi. Nelonen on ihan kauhea. Ykköskenttähän selkeästi kantaa tätä joukkuetta. Pakistokin on kyllä hyvä. On kyllä hyvä. Ja totta kai Vasilevski maali. Tää on ihan älytön nippu. Mutta joo, tässä on meidän joukkue. Onhan meillä tasaisempi jengi paperilla. Ehdottomasti. Mutta ei meillä ole semmoista ykköstä kuin kavereilla. Niilläkin oli kuitenkin Cirelli ja Nick Paul kakkosessa ja kolmosessa. Puolustus ehkä vähän huonompi meillä kanssa, mutta edelleen ehkä vähän tasaisempi meillä. Wallstedin maalissa ei ihan hyvä, mutta ei se mikään Vasilevski ole. Pelannut vähän ohi kauden kanssa. Mä teen muutamia muutoksia nyt kokoonpanoon. Roy on ollut koko kauden mun ylivoimaisesti huonoin pelaaja plus-miinuksessa. Kaveri joku -20, niin mä nostin Sam Ferrellin meidän farmista, Sean Farrell. Kaveri on tehnyt tällä kaudella about piste per peli tuolla AHL:ssä, 54 pistettä, 70 peliä. Annetaan kaverille chanssi. Mä nostan Hainemanin kolmoseen. Itse asiassa laitetaan Dadunov tohon noin. Ja sit nelonen on Ferrell, Wenberg, Mäntä. Lisäksi mun YV on ollut ihan liiga huonoimpia, vaikka rosteri näyttää tältä YV:llä. Mä laitan mä muutan vähän pelaajien paikkoja, jos tää nyt vaikuttaa. Mulla on kaikki mun parhaat pelaajat tässä YV:llä, niin turha pelaisto, mutta sitten on aika. Ensimmäinen peli Tampa Bayta vastaan Tampa Bayssä. Nyt nähdään sitten, mihin meistä on. Mä oon sitä mieltä, että meidän rosteri on tarpeeksi leveä, tarpeeksi laaja, että tänä vuotenakin voitais mennä pitkälle. Mut kova on kyllä vastus ensimmäisellä kierroksella. Ehkä kovin mahdollinen. Ensimmäinen erä, ensimmäinen peli. 1-1. Tiukka on. Heineman heti uudessa roolissa kolmoskentässä. Cirelli tehnyt AV:lla. Toinen erä. 1-1. Tiukka on. Lähdetään hitaasti menee viimeistä erää. YV Tampalle. Pitkä YV. Onks vitosen YV? Mut hyvin kestetään. Come on. Hyvä AV. Ei, ja toinen YV Tampalle. Noin. Siis jos me päästetään noi Tampan starat näin pitkän pelaa YVtä, niin kyllähän siinä nyt tietää, mitä tapahtuu. 3 minuuttia kellossa, 2 minuuttia kellossa, minuutti kellossa. Viimeinen minuutti. Ei me saada tasoihin. Ja noin. Tampa Bay siirtyy 1-0 ottelusarjassa johtoon. 43 laukausta oli vielä Tampa Baylle. Kyllä Tampa oli parempi joukkue. Ei mitään, kakkospeliä. En mä nyt lähde muuttaa mitään. Ei me muuteta mitään. Voitto tai kuolema. Mä sanon kyllä nyt Mikko Rantaselle oikeesti. 15,5 millin sopimus. 7 vuotta. Kaveri teki piste per peli tällä kaudella. Tää ei riitä. Ekakin peli playoffeissa meni nollilla. Toinen peli, Mikko Rantasen on pakko nousta nyt esiin. Mä vaadin, että Rantanen nousee esiin. Ensimmäinen erä ja 0-0. Kukaan ei tee tehoja. Toinen erä. 0-0. Hei, nyt oikeesti ne maalintekijät. Nyt puolustus, maalivahti. Ne pelaa hyvin. Puolustus ja maalivahti pelaa tarpeeksi. Ylivoima. Ei me tehdä YV:llä. Meillä ei kukaan tehnyt maaleja tällä hetkellä. 0 maalia taulussa. 3 minuuttia, 2 minuuttia. Nyt on pakko mennä kattoo. Tää on niin tärkeä peli voittaa jompikumpi näistä peleistä nyt vieraissa. Laine, Rantanen, Suzuki. Tää kenttä ei tehnyt yhtään mitään näissä playoffeissa tässä sarjassa tähän asti. Mikko, mä näen kun sä liuut siellä. Niin. Nyt pitää nostaa esiin.
Vai haluatko, että sä saat maineen, että sä tulit Ui, Rantanen! Come on, Mikko! Just näin! Tätä mä pyydän sut, Mikko. Sieltä ensimmäinen maali näissä pudotuspeleissä. Nousi se ykköskenttä esiin. Mä olin sanomassa, että haluatko Rantanen maineen, että se vaan pöllii Montrealin rahat ja nyt se on ihan busti. Mut sieltä isolla hetkellä tolpan kautta sisään. Hienoa, Mikko. Ja Martin St. Louis aivan mehuissa penkillä. Come on, boys. Hieno. Tää oli tosi tärkeä maali. Kakkoskenttä. Duck, Caulfield ja Dorofeev. Dorofeev, joka me ei oo totta. Raiden point. Päästetään kaveri kävelee tosta keskeltä. Ei pysy vastustajan ykköskenttä kiinni. Ei pysy. Kucherov tulee laidasta, laittaa pointille ja John Cooper. Ihan mehuissa. Kyllä Tampakin tulee niinku aikamoiset reaktiot. Siellä, ne Tampa tietää, että me ei olla helppojakin kyllä ensimmäisellä kerroksella vastaan. Mä oon aika varma, että Tampakin pelasi aika monta eri rosteria vastaan tommosen runkosarjan jälkeen kuin meitä. 40 sekuntia. Dorofeev, Duck. Nyt pitäisi ottaa maalivahti pois pikkuhiljaa. Caulfield, Dorofeev! Ai kun siellä oli kilpi. Veska pois. Hyvä, otettiin veska pois. Caulfield! Come on, Caulfield! No niin! Hieno! Tärkeä tasoitusäijät. Ja siis ihan jäätävä thrilleri. Tää on itse asiassa revanssi 2021 Stanley Cup finaaleista myös. Olisiko yksi vielä tähän? Suzuki. Rantanen! Mikko Rantanen! Vetää alas. Siinä oli Rantasel tontti. Hieno. Rantanen! Ja Mikko Rantanen! 15,5 milliä. Sieltä se tuli. Come on! Hienoa! Nyt mä vaadin ennen peliä, että Rantanen nousee esiin. Me ollaan maalin perässä 2 minuuttia ennen loppuu ja Mikko Rantanenhan nousee esiin. Kyllä. Mäkin juhli äijät, mäkin juhli. Mut vielä on 8,5 sekkaa kellossa. Syvää vaan Montoru. Syvää. Tää on hyvä. Noni, se riittää hienosti. Come on äijät. Todella tärkeä, elintärkeä Game 2 voitto Tampa Bayssä. Ja sarja on 1-1. Sitten seuraava ottelu. Mä ajattelin, että mun pitäisi tehdä hyökkäys kolmikkoon muutoksia. Mutta toi loppu sai mut ehkä vähän miettiä tilannet uudestaan. Mut ykköskentäkin ainoat pisteet tässä sarjassa oli just toi loppu äsken, mut en mä voi kyllä nyt niitä rikkoa. Mä en vielä muuta mitään. Jos verkko nyt ei rupea pikkuhiljaa enempää heilumaan, niin mun on pakko tehdä pieniä muutoksia kyllä ykköskenttiin. Mutta nyt me ollaan Bell Centerissä, kotikentällä Montrealissa, Game 3, ensimmäinen erä. Ja Tampa tulee todella isosti nyt Montrealiin. Toinen erä. Ja sieltä Kirby Duck, kakkoskenttä, ollaan maalin päässä. Vedot aika tasa. Ja sieltä Caulfield heti. Kakkoskenttä nyt 2 maalia. Hieno. Ja olisiko taas ykköskenttä? Esiin nousemisen aika. Mulla on fiilis, että tää sarja tulee. Tää tulee olemaan tiukka. Tää haisee 6-7 pelisarjalta ja Patrick Laine ykköskentässä 3-2. 2 minuuttia kellossa. Minuutti kellossa. Viimeinen minuutti. Ja se on siinä. Come on äijät. 2-1. Sarjajohto Montreal Canadiensin. Nyt pelaa joukkue niinku potentiaaliinsa. 4. peli Tampa Bayssä. Voidaanko me johtaa 3-1 tätä sarjaa Tampa Bayhin mentäessä? Näyttäisi niin hyvältä. Mutta peli kerrallaan, ensimmäinen erä. Ja taas jälleen kerran Tampa Bayn ykköskenttä 2 maalia ensimmäiseen erään. Me ollaan samassa tilanteessa kuin toisessa pelissä. Anteeksi, tässä viime pelissä. Toinen erä. Ja Tampa tekee 3-0. Nyt näyttää huonolta. Ja sieltä Evans AV-maali. Vielä voisi olla pieni toivo. Tarvitaan toinen maali tähän aika pian perään. YV. Vitsi, meidän YV on ihan jätettä. Miten toinen YV? Ei tää oikeasti meidän ylivoima. Miten meidän YV voi olla näin surkea? 2 minuuttia kellosta. Noin Kucherov tyhjii. Ja näin. Tampa Bay Lightning tasoittaa ottelusarjan 2-2 tilanteessa. Palataan Tampa Bayhin. Mennään katsoa taas vähän pelaajatilastoja. Caulfield 3 pistettä. Rantanen sen yhden vaihdon jälkeen ei ole tehnyt pistettäkään. Suzuki, oho. Suzukikaan ei ole tehnyt pistettäkään sen jälkeen, mitä me ollaan katsottu. Okei, kyllä tässä jotain muutoksia nyt tarvitaan. Tää ihan meidän puolustus tuntuu, että pitää meidän sarjaa nyt tällä hetkellä elossa. Ja Wallstead 93,5 torjuntaprosentti. Kaveri on ollut ihan pysäyttelemätön maalissa. Kattokaa nyt tuolla oikealla. Meillä on 0% YV tässä sarjassa. 0 YV-maalia tässä sarjassa. Sarja on 2-2. Ehkä on hätäinen aika tehdä muutoksia, mutta mä teen niitä.
Mä teen itse asiassa todella isoja muutoksia. Mä laitoin Dorofevin ja Caulfieldin ykköskenttään. Caulfield on ollut meidän playoffien paras pelaaja ja tää kenttä saa +5. Mä laitoin Mikko Rantasen kakkoskentän keskelle, koska niin kuin näette, Rantanen osaa pelaa keskellä. Ollaan nähty tää oikeassa elämässä. Aika riskimuovi, mutta Rantanen nyt pitää herättää. Mä laitoin Laineen siihen vierelle, oikeaan laitaan ja Hainemanin tähän. Tääkin kenttä sai +2. Mä laitoin Dakin kakkoskentästä kolmoskenttää ja vähän muuten kanssa kolmos- ja neloskenttää. Ei mitään muutoksia puolustukseen, ne on pelannut hyvin. Ja YVlle mä laitoin vaan rehdisti mun ykköskentän ykkösylivoimaksi. Nekin saa +5. Ei se ainakaan huonommin voi mennä kuin äsken. Ja sitten kakkosYV. Mä laitoin Rantasen, Laineen ja Haimanin saman kakkoskentän. Mä itse asiassa vaihan tän Dorofejevin täältä, mutta Reinbacker. Ja kokeillaan näitä. Laitetaan vaikka Dakki ton Dorofejevin tilalle. Noniin. Ja sitten vitospeli Tampa Bayssä. Ja alkaa ihmetellä YVllä, että mulle pelaajia oikealla paikoilla, simulaatiossa tai one-timer-paikoilla. Simulaatiossa sille ei ole mitään merkitystä. Ne taitaa vaan suorittaa paremmin, jos ne pelaa NS oikealla paikoilla. Noniin, ensimmäinen erä. Meillä on heti YV. Ja ei me tehdä. Ihan siis jäätäviä ongelmia on nyt tällä hetkellä Montrealissa maalinteon kanssa. Tuolla hyökkäyksellä ei pitäisi kyllä olla ongelmia maalinteon kanssa. Mä ajattelin, että puolustus tulisi olla se isompi ongelma. Toinen erä. 1-1. Nick Suzuki. Hei, mut YV-maali. Eli uudistettu YV toimii. Toinen YV. Olisiko toinen YV-maali? Olisiko toinen? Come on, äijät. Ei oo. Ja sieltä Cole Caulfield. Siis uudistettu ykköskenttä. Suzuki 1, Caulfield 1. Kannatti tehdä muutoksia. On kyllä todella matala maalinen sarja. 2 minuuttia kellos. Minuutti kellos. Ja sieltä Heineman. Noin. Ja me siirrytään 3-2 johtoon Tampa Bay Lightningia vastaan. Uskomatonta. 6. peli Montrealissa. Meillä on paikka laittaa homma pakettiin. Tampa Bay on nyt puoliksi arkussa jo. Ne on pakko haudata nyt. Me ei haluta Game 7 Tampa Bayssä. Ensimmäinen erä. 1-1. Ja Mikko Rantanen YV:llä. Come on, uudistetut YV toimii. Mun kannatti muuttaa niitä. Vaikka näytti paperilla aika villit, mutta tää on toimii. YV! Oisko taas? Ei sentään. Ja YV Tampalle. Ja Mikko Rantanen kakkoskentän sentteri. Come on! Let's go, äijät. Ja McNabb. Slavkovski trade. Oho. Nyt täytyy vähän kehua itteeni. Mä oon tehnyt kyllä uskomatonta duunia coachaamisessa ja GM-hommissa. Me ollaan erän päässä Tampa Bayn pudottamisesta 6. pelissä, mutta ei saa nuolasta ennen kuin tipahtaa Victor Hedman 2-3. Ja Bjugstad muutama minuutti myöhemmin. Ei oo totta. Tampa Bay ei kaadu ilman taistelua. 4 minuuttia kellossa. Meneekö jatkoajalle? Meneehän se. Mitenkä muutenkaan. Maalilla. Me pudotetaan Tampa Bay ja ollaan playoffien toisella kierroksella. Noustaanko esiin? Vai saako Tampa tästä vielä Game 7? Ne oli 2 maalilla perässä. Braden Point, uskomaton torjunta Wallstedilta. GM:n sykkeet on tällä hetkellä aika korkealla. Hedman, keskusta kiinni, herran jumara, mikä torjunta Wallstedilta. Mä kehuin jo itteeni, kun 3. erä alkoi, että mitä duunia mä oon tehnyt tän jengin kanssa ja sulaako tää jengi vielä. Duck ja Mikko Rantasella on paikka. Hyökkäyspää aloitus. 3. kenttä. Evans, Duck, Mäntä. Guhle ja Mäntä on ohjurilla, mutta Vasilevski torjuu Evansille. 3. kenttä edelleen jäällä. Evans rystyllä. Nyt se hyökkäyspää aloitus ja oikeasti Martin nyt 1. tai 2. kenttä jäällä. Ne ratkaisee meille tämän matsin. Suzuki, Caulfield, Dorofejev. 1. kenttä jäällä. Caulfield! Ja Dorofejev! Vasilevski pitää Tampan kauden elossa vielä. Ja sinne. Vasilevski ohipelaa kiekon. Caulfield! Takatolppa. Mikko Rantaselle. Joukkueen kallein pelaaja. Heineman. Caulfield! Ja Mikolla on paikka tehdä, mut ei tee. Mikko! Caulfield! Rantanen. Heineman takas Rantaselle. Hieno. Oli todella hyvä pelaus, mutta Mikko ei tee. Laineelle. Laine. Patrick Laine. Ei tee. Vasilevski on ollut aivan järjetön tällä jatkoajalla. Ensimmäinen jatkoaika päättyy. Vieläkin odotetaan ratkaisija. Siinä oli Mikon paikka tehdä. Hedmanille. Point Hedman, ei se on se Tampan 1 pois sieltä alueelta. Me ollaan kyllä hyvin nyt jatkoajalla.
saatu toi Tampa ykkönen kiinni. No niin. Heti kun mä sanoin, mikä save Wallsteadilta. Bjugstad kiinni. Hagel. Hieno blokki Bjugstad ja Wallstead. Mikä torjunta. Tää on aivan veskareiden show tällä hetkellä. Aivan täysin veskareiden show. Ei. Ja siirretty rangaistus. Me annetaan Tampan oikeasti näille isoille ykköskentän herroille paikka ratkaista tää peli. Kirby Dach. Hyökkäyspäin jäähy. Aika kevyt vihellys tuomari tähän paikkaan kautta. Minuutti 20 jäljellä vielä YVtä. Ja sieltä ne tulee Point, Kucherov ja Jake Gensel. Viktor Hedman jatkaa kentällä heidän kanssa. Hedmanille, Kucheroville, noin. Se on yksi paikka ykkös-YVlle ja se on siinä. Me johdettiin 3-1 tätä peliä kotikentällä Bell Centerissä kolmannen erän alussa. GM oli ihan rotsi auki siellä lehtereillä. Mikko Rantasella 2 avotonttia jatkoajalla ratkaistaan ja ei ratkaise. En mä muuta mitään. En mä muuta. Ihan turha tässä vaiheessa nyt muuttaa mitään. Se on 7. peli. Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Paikkana on Tampa Bay. Nyt äijät. Jätetään kaikki sinne kentälle. Puolustus on ei oo pelannut yhtään ohipeliä koko saakelin sarjassa. Nyt on hyökkäyksellä aikaa. YVllä heti. Yhdessä pelissä nyt hyökkäys oikeesti suorittaa niin kuin niitten kuuluu. 7 peliä mennä. Ei tarvii jossitella nyt menneitä. Ja Tampa YVllä. Kirby Dach! Alivoima maali. Oi ja Kucherov heti YVllä. Ja meillä on YV heti perään. Kova startti Game 7. 1-1 ensimmäisen erän jälkeen. Tiukka on. Kyllä toi Kucherov on kova. Noi ja Geeki. Miten me annetaan Tampan jämäkenttien tehdä maaliin? Ja Cole Caulfield. YV! 5-3 YV ja Patrick Laine. Come on! Kolmanteen erään mentäessä. 3-2 johto. YVllä heti kolmannen erän alku. Ei. Jumala, toinen YV, nyt please se YV, ei. Jätetään Tampalle ovi auki vielä. Ja taas 3 YVtä ratkaise. Ja Viktor Hedman AV:lla. No pakko mennä kattoo tää peli loppu. Herran jumala, 3-3 Game 7. Herran jumala, mikä sarja tää on ollut. Yksi hienoimpia sarjoja, mitä mä oon nähnyt. Ei, Tampa saa täyden paineen päälle. Cernak viivasta, nyt eteen. Geeki tehnyt jo yhden tähän otteluun. Poissa sieltä omista se kiekkoäijät. Ei voi menettää siihen! Wallstead, mikä torjunta! Guhle hyökkäysalueelle. Cole Caulfield aivan hapoilla. Ei voi päästä mihinkään. Hyvin se pieni mies taistelee siellä kulmassa. Caulfield! Mikä taistelu Guhle ei tee! Meidän kakkoskenttä vastaan ykköskenttä Tampalla. Olisi ollut iso aloitus, Rantanen voittaa. Lähellä on Rantanen. Eteenpäin se peli. Patrick Laine. Heittää rumpuun. Nyt pitää tehdä hommia Heineman. Ei sinne kukaan menossa. Laine heittää rumpuun ja itä rupee peruuttaa. Pelaa ihan ohi puolustustilanteen niin kuin aina. Hudson. Ja Rantanen. Mikko Rantanen, 15 milliä. Sä menetät kiekon tässä paikassa ja Wallstead torjuu. Tampan fanit on aivan innoissaan. Braden Point voittaa jokaisen hyökkäyspaa aloitukseen. Äijät. Hudson. Pois se alueelta nyt Hudson. Dach. 5 sekuntia. Evansille! Ei! Evans! Vasilevski viimeisellä sekunnilla. Ja jatkoajalle mennään jälleen kerran. Game 6 mentiin jatkoajalle ja niin mennään Game 7. Ei Montreal-fanit kestä tätä, ei tätä kestä kukaan. Jatkoaika. Braden Point voittaa joka aloitukseen. Seuraava maali. Sarjan voittaja. Nyt oikeastaan Tampa ykkönen kiinni. Hedman. Hieno blokki. Hudson. Mikä farssi. Pointti kiinni. Tolpan kautta viivalla. Oh, mitä se kiekko on pelissä? Mitä ihmettä? Mitä täällä tapahtuu? Montour. Hudson. Suzuki. Kuka tän ratkaisee? Braden Point. Siis tolpan kautta viivalla on jo ollut kiekko. Gensel. Ja Braden Point ollut aivan pysäyttelemätön. Kiinni nyt siihen pointtiin! Wallstead torjuu. Cernak. Kucherov viivassa eteen ja Wallstead. Wallstead pidä! Herra jumala. Tampapel on täyspaine päällä. Tää pitää saada purettua. Et hieno purku. Noniin. Patrick Laine alueelle. Heineman! Ja Laine hommia Laine nyt! Ei, siis oikeesti Laine. Rantanen! 15,5 milliä. Hagel. Kiinni nyt sinne. Keskus. Bjugstad.
Siis herran jumala, mikä hankinta Wallstead on ollut meillä. Siis kaveri on ollut aivan uskomaton. Mika Hassi siellä viivalla! Kuule läpi, kuule, ei se tee! Kuule! Miksi on kuule, joka oli sen läpiajossa? Nick Paul eteen nyt ja Wallstead! Ei tätä tapahtuu. Oi, tää on hulluin franchise-monen jakso ikinä. Kolmas kentät vastakkain. Sirelli, me hävitään jokainen aloitus. Missä meidän sentterit on? Kiiki, ei blokatkaa, hienoi blokkeja. Noni, Reinbacker, Mänthä. Kolmoskenttä. Mäntä hyökkäysalueelle. Evansille, Kerpinak ja Mäntälle, mikä maali! Ja Montreal Canadiens pääsee pudotuspeleen toiselle kierrokselle. Come on, äijät! Nyt voi hengittää. Nyt voi itkeä, nyt voi huutaa. Nyt saa itkeä, nyt saa huutaa! Tampa Bayn yleisö on aivan hiljaa. Herra jumala, mikä sarja. Ja mikä maali kolmoskentältä. Jatkoajalla kesken kauden hankittu Anthony Mantha takatolpalta. Wallsteadilta käsittämättömiä seivejä. Nähdään äijät toisella kierroksella.